No niin, hei kaikki, nyt ollaan tämmöisen koneen kuin Cap-kimpussa Hacktoboxissa ja tää on Easy Linux-kone ja lähdetään kattoo, että saataisiko me se häkättyä. Ja täällä kun pistetään iippari selaimeen, niin sieltä tulee tämmönen dashboardi, missä näkyy jotain tietoa verkkokirjautumisesta. Katsotaan vähän mitä täällä pystyy oikein tekemään. Nää ei ilmeisesti toimi ollenkaan. Mitäs meillä muuta täällä on? Tossa on joku kaptuture. Kokeillaan sitä seuraavana. Joo, katsotaan purpista. Mitä meille oikein tuli tänne. Ei tuu mitään. Ja koska IP ei ole sama, mitenkäs sitä ei tuu tonne targettiin. Kokeillaan uudestaan. Sitä ei tuu tänne nyt ollenkaan. Purppi on proxynä. Mutta tänne sitä ei tule. Entäs nyt? No niin. Eli tosta nähdään, että se nyt hakee tuolta data kautta 1 sitä meidän ottamaa security snapshottia. Mitä sitä klikkaa uudelleen? Tuleeko sitä niitä lisää? Joo, toi on nyt. Kokeillaan, mitä tulee. Tuleeko meille jotain, kun me downloadataan se.
Eli tulee tyhjä PCAP-file, eli PCAP on Wiresharkin tommonen verkkodatan kapturointityökalu. Niin tuolta tulee tuolta saitilta nyt tietoja tuosta, mitä liikennettä siellä on nyt tapahtunut. Eli 5 sekunnin PCAP ja analyysis, kun tätä klikkaa, pitäisi tulla. Siellä ei yllättäen ole mitään paketteja. Nyt se on data 2. Tässä kun katsoo tätä downloadia, niin täällä ei mene pyynnön mukana, menee toi download kautta 1, mutta ei mene mitään evästettä kuukieta, joka kertoo, kuka me ollaan. Eli nyt pitää kokeilla sitten, että pystytäänkö, onko siellä jonkun muun tekemiä kaptureita, joista voidaan saada jotain lisätietoa tästä hostista, kun toi meidän tekemä. Niitähän voi olla siellä vaikka millä ID:llä, niin tehdään silleen, että pistetään GoBuster katsomaan, että löytyykö downloadin sisältä millään muulla ID:llä kuin tuolla ykkösellä, niin jotain valmiita kaptureita. GoBuster. Download. Ja dir-moodissa mennään läpi. Ja word-listi. USR-sare ja word-lists ja olisiko dir-boosterissa vaikka toi. Directory list ja lowercase. Noin. Joo, ja nyt se valittaa, että sieltä tulee redirectejä 302. Onpas pieni nyt tämä näyttää. Eli otetaan sitten vielä B:llä. Blokataan tietyt paluukoodit silleen, mitä ei haluta mukaan. Meidän vastauksiin 404 nähtävästi tulee vielä. Otetaan sekin pois. Ja nyt kun sen ihan selvästi näyttää siltä, että sen downloadin jälkeen pitää tulla joku numeerinen koodi, että monesko downloadi-file sieltä annetaan pois, niin tämä vähän, että tämä GoBuster ei nyt välttämättä tähän on niin kuin paras työkalu, koska se kokeilee sanoja enimmäkseen sinne requesteihin, mutta kyllä tämä enemmän tälläkin toimii. Eli tässä näkyy, että paluustatus 200 löytyy tämmöisellä numeroarvoilla kuin 1.
ja 2, jotka on varmaan ne meidän. Ja sitten aina jos on 0, niin silloin tulee paluukoodi 200 ja size on 9000. Eli siis 0 ID:llä sieltä pitäisi jotain löytyä sieltä saitilta. Eli jos mennään downloadiin ja 0, niin sieltä pitäisi tulla oikeita dataa. Avataan se Wiresharkissa. Ja siellä löytyy sitten TCP-kättelyitä, HTTP-pyyntöjä, GET. Ja siihen vastaus. Onko täällä mitään muuta? Sitten on FTP-pyyntöjä. Tuossa lukee user Nathan. Ja tuossa on salasana. Eli FTP:hen löytyy käyttäjä ja salasana. Kokeillaan niitä samaa salasanaa shellissä. Eli tuossa on nyt tallessa toi meidän salasana. Kokeillaan päästäänkö SSH:lla sinne sit sisään samalla passulla. Ja päästään sisään, eli FTP:ssä, minkä passu siellä on käyttäjällä käytössä, niin sama toimii shellissä. Eli ollaan käyttäjänä Nathan nyt sisällä siellä boxilla. Ja siellä jo näkyy user.txt, eli käyttäjäflagi on tossa. Otetaan talteen. Pistetään flagi talteen. Pistetään sitten vielä talteen toi käyttäjätietokin, mikä saatiin. Ja nyt sitten täällä ei mitään hälyttävää näy tällä käyttäjän hakemistossa, niin tehdään sillä lailla, että mikä yleensäkin kannattaa tehdä, niin ajaa linpiece. Linpiece tuolla serverillä, niin se ottaa sitten selvää ja siitä, että onko jotain ilmiselvää tapaa, millä päästään normikäyttäjänä
normikäyttäjästä sitten rootiksi. Ja sen voi tehdä sillä lailla, että mennään tonne Linpiece-hakemistoon. Tehdään tänne web-serveri. Noin. Ja nyt saadaan tää Linpiece SO täältä sitten napattua. Mutta nyt katsotaan vielä meidän ippari, niin onnistuu helpommin. Sitten varmaan kannattaa olla serveri päällä. Linpiece tuli sieltä. Pannaan suoritusoikeudet siihen ja sitten ei muuta kuin käynnistetään se. Ja se nyt jonkun aikaa ruksuttaa ja menee tuon koko serverin läpi ja etsii sieltä sitten mahdollisia haavoittuvuuksia ja erilaisia tiedostoja, joilla voi saada itselleen ruuttioikeudet. Ja siinä jokunen hetki kestää, niin voidaan tässä pausettaa video hetkeksi, jos se vielä hirveän kauan kestää. Siellä ainakin jotain näkyy haavoittuvuuksia. Toivottavasti saadaan jotain niistä käytettyä sitten ja päästään normikäyttäjästä rootiksi. Ja nyt se kysyy salasanaakin näemme tuossa. Aika paljon näkyy punaista tuolla tulosteessa. Aha, siellä vilahti joku avoin haavoittuvuuskin. Noin. Niin toi on aika pitkä tuo tuloste, niin pausitaan tässä vaiheessa video ja sitten jos sieltä jotain löytyy, niin jatketaan siitä. 2 hours later. Kauemmin sitten mene. Eli siellä on Python 3.8 versio, jossa setuid käytössä, eli voidaan asettaa se käyttäjä-ID, miksi halutaan, myöskin rootiksi. Eli kokeillaan sitten tuota Pythonia. Tarvitaan OS-moduli. OS set
0. Nyt ollaan ruuttina. Käynnistetään shelli. Ja ollaan ruutti. Mennään ruutin kotihakemistoon ja siellä on root.txt. Noin. Ja nyt meillä on molemmat root-flagi ja user-flagi ja ne voidaan sitten pastettaa tuonne Hacktoboxiin ja saadaan sieltä lisää pisteitä taas itselleen. Tässä ei kovin kauan mennyt tässä boksissa, mutta ei siltikään tehdä tässä samassa videossa toista konetta, niin ei muuta kuin seuraavaan kertaan. Moikka!